Mä oon Heikki Niemi Lahden Nelipyörästä ja esittelen teille nyt Ficonin varusteleman kiinteistönhoitoauton. Tämä auto on Ford Ranger 170 heppaisella moottorilla ja manuaalivaihteistolla. Autossa on Supercab puolipitkä ohjaamo. Minä olen Casimir Sandman Ficonista ja esittelen teille, mitä kotimaisia kiinteistöautovarusteita tämä auto pitää sisällään. Tässä autossa on Ficonin kotimainen lumiaura, joka on varustettu terästerillä. Terästerien takana on jouset, jotka antavat terän jousta silloin, jos terä osuu esimerkiksi kaivon kanteen. Aura on pikakiinnitteinen työlaiterunkoon ja auran nivelpiste on siirretty auton alle, joka takaa parhaan aurauskulman. Auto on myös varustettu Ficonin kippilavalla, johon mahtuu 800 litraa hiekkaa ja soraa. Kippilavan perässä on telahiekotin sekä lautashiekotin, jotka on varustettu sekä määrän että työleveiden säädöllä. Optiona myös automaattinen määränsäätö ajonopeuden mukaan. Lumiauran ja hiekotinta ohjataan kätevästä ohjaimesta, joka on sijoitettu ergonomisesti hyvin, ja samasta ohjaimesta ohjataan myös työvaloja ja kattomajakkaa. Tervetuloa tutustumaan hyötyajoneuvoihimme nelipyörin kautta maan.